Oikein mukavaa, lämmintä, kosteaa, perjantai-aamupäivää kaikille armoille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Ja muistakaapa, tänä iltana 9:30-10:00, around that, neighborhood, vai miten se sanotaan hienosti, 9:30 maissa päräytetään live tulille. Pienet livet, pikaiset livet, ei mitään mahdottoman pitkää pätkää. Tänä iltana livet ja sitten katsotaan viikon päästä vaikka seuraavat livet. Pikaiset pienoiset ostokset. Siinä tälle päivälle ihan tässä kohta puolin nykäisen naamariin. Tikkakana. Näitä nyt voi varmaan vielä huomennakin syödä, mutta tänäänkin illalla ainakin iltapala leipiä. Juustoa pitkästä aikaa, jalmareita, jalluja, nalle järgejä. Siitä rieska kolmio loimulohi. Leipiä, kolmio leipiä. Sitten tällaisia maustamaton jogurtti, marja, mysli. No minä en näitä tästä alas sen kummin nykimaan poikkeen. Tuommoista. No hyvin kumminkin poikkeen. Tuommoista. Sitten kohta selviää, onko tässä kysymysmerkki, huutomerkki, kysymysmerkki, vaikka ja mitä merkkejä, pizza. Mä veikkaan, että siinä on. Joo, sitten erinäisiä limukoita ja tortilloja. Mikäs siellä on? Siinä on semmoinen. Okei. No joo, siinä on pikaiset ja pienoiset ostokset. Mutta tänä iltana 9:30 aikaan olkaapa linjoilla, tirskautetaan pienet livet tulille. Tiedän vaikka saattaisiin galen gauha jengi kasaan. Joo, mutta tänä iltana tulkaa mestoille, sitten päräytetään live tulille ja sen jälkeen päräytetään pikku breikki. Viikko, ensi viikko menee muiden asioiden merkeissä. Nähdään illalla. Burr.